Mä haluaisin tähän loppuun kertoa kauniin tarina. Sillä, että välillä on hankalaa. Just kun menee senat sekas. Mun on hankala olla suomi-räppäri, kun mua vituttaa sun Suomessa ja räppää vaatehuonees. Naama näkkäril, blada päkkäril ja olettaa, et mulla on flow näppärin. Ja mun homeboy on ählämi, MP3-osi sämpläsi. Räppäsi rikoksista, vaik kerran täppäsi. Mä oon nähny kaltereit, junnu vaan ähtäris. Mulla on kierit uffist. Mä kannan levy repus vaan muovipussis. Mut sin takia mulla on YO-hattu. Jos lyöt, mä myönnän, et se sattuu. Mun ei tarvii ekoilla. Koita saada nää räpit purkii otoille ekoilla. Mun elämä toisenlais kuin jenkin ekoilla. Mitä mä selittäisin tylsä elämäni tekoina? Mun autos ei oo kromattuu vanneet. Mulle riittää pankiest ja oma kustanne. Mä asun Vantaan, mä oon käytännös jo lande. Ensimmäinen neljät valheet. Yo, mun ensimmäinen kännykkä oli Ringo. Ei ollut Nokia lantsareit, vaan jotkut paskat, miss luki Bimbo. Ja kaikki lisäks mun etunimi on Kimmo. Ja isosysteri pakotti mut hypettää dingoo. Joka pallolu lajees liikaa kikkailu. Siks mua ei missään jengis pahemmin dikkailtu. Mut toisaalta mulla on tässä elämässä jotain muutkin kuin juosta reikä pallo peräs. Teini mä panostin luukkiin, et pääsis nimmeen ja tuupiin, mut ei. Niistä tuli kiva kavereita, mulla on kuulemma ihanat kädet, kun rullaa papereita. Ja sit se päivä koitti, saa jo korttia, heti alkat soitti. Tuut sä häke meidät itikses, mä sanon mä en oo mikään taksi ja katos joka ikinen. Sen jälkeen poikamies boksis, vini ja lossi. En pois ottanut ikinä rotsi. Aina menos, media, semi, kill, seini, länsimäki, ketos. Aloin räpää, no tätä se on tänään. Länsimäestä rajakylää. Gettolainei, meno vaiheel. Kaikki nää seikat sai mut tekee ekotaiteen. Oh.